vaan siis koko aamu juhlittu Jarkko Valteen 50-vuotispäiviä. Uskomaton juttu, miten nuorena Jarkko olet säilynytkään kaikki nämä vuodet. Ja kaikki frendit, jotka on huolissaan, ei, se on vasta oikeasti lauantaina. Ja oho, me saatiin vieras tänne studioon, jolla onkin mukana. Herran jumala, mikä, onks tää niinku kakku oikeesti? Se on kokonaan syötävä. Aivan mahtavan hieno. Saanko kysyä, että kuka sinä olet? Minä olen Kati Koskinen. Kati Koskinen, tervetuloa tänne Dynastian studioon. Ja Kati Koskinen toi siis, ei toi ole kakku, toi on taideteos. Kiitos. Tässä on päällä tämmönen tummahiuksinen kottarainen. Lekottelee tälleen nätissä asennossa. Rekottaa. Joo. Sairaan hieno. Sillä on niin jopa rannekoru tuolla. Joo. Nyt välittömästi sit laitetaan Instagramiin. Sitten silakka, mä näytän. Sillä on kynsilakka. Ei ole totta. Oi. Ei ole nyt. Jaaha. Törkeen hieno. Hienoin kakku, mitä mä oon saanut. No hei, vau. Joo. Kiitoksia. Kiitos. Ja pääsit, Jarkko, sahaamaan naisen kahtia, koska tuon kun leikkaa, niin siinä väistämättä käy. Mä oon aikaisemmin ollut vaan avustamassa siinä tempussa. Joo. Mutta siirrän hetkiksi huomio kakusta pois, päästään ehkä jopa maistamaan sitä, koska nyt tuossa Osku Heiskanen on Jarkon pitkäaikainen työkaveri, oli meillä puhelimessa, ja Osku sanoi, että Jarkolla on täysin mahdoton ostaa lahjaksi mitään tämmöistä sisustustyyppistä asiaa, koska Jarkko on niin tarkka kaikista tämmöisistä esteettisistä yksityiskohdista, mutta me otettiin hirvittävä riski porukalla ja päätettiin hankkia jotain kivaa sun kotiin. Meillä on tuossa kaksi taulua, jotka meidän mielestä kuvaa, Jarkko, hirveän hyvin sua. Sen takia, että ne kuvaa sua! Oi kun hienot! Onpa hyvännäköinen tyyppi noissa kuvissa. Kyllä, koska sä oot sellainen two faces. Sulla on kaksi työtä täällä radiossa ja sitten Showvatin tiimolta noilla draglavoilla, niin tuossa on tavallaan Jarkko Valtee kauniina kahdessa kuvassa. Toisessa kuvassa enemmän Tauno Palon näköisenä ja toisessa enemmän Ansa Ikosen näköisenä, mutta yhtä kaikki siinä on Jarkko. Ja näiden taulujen myötä me haluamme onnitella sinua. Kiitos, että saadaan viettää nämä aamut sun kanssa. Sä oot kyllä ihana ihminen. Onpa hienot. Kuka noin on tehnyt? Sen on tehnyt sellainen äärimmäisen lahjakas taiteilija oikeasti, joka on ne maalannut. Juha Kortelainen nimeltään. Juha Kortelainen on ikuistanut sellaisia suurnimiä, kuten Teemu Selänne ja tämän tyyppisiä. Eihän nobadeja. Just näin. Mutta Jarkko, hyvää syntymäpäivää. Voi kiitos. Tämä oli hieno aamu. Kiitos kaikista onnitteluista. Mahtavaa. Radio Aalto. Paras sekoitus.